Joo, hyvää päivää vaan ja kiitoksia kutsusta. Toivottavasti kansanterveys on parempi kuin mun äänihuulten terveys. Jos tulee vaikeita kysymyksiä, niin sitten se katoaa kokonaan. Suomi on ollut, mä oon tosiaan Teemu Niitänen, sisätautilääkäri THL ja Turun yliopiston palveluksessa. Sydänverisuonitauti tutkimusta on tehnyt noin 10 vuotta tai hieman päällekin. Suomessa on viimeisen 4-50 vuoden aikana tapahtunut huomattava lasku verenpaine- ja kolesterolitasoissa, että lähinnä nyt mietitään sitten, että onko tämä suotuisa kehitys, jatkuuko se edelleen. Eli kun sanon edelleen oleelliset riskitekijät, niin tässä on 5 vuotta vanha tutkimus Lancetissa, jossa suurin piirtein suurimmasta osasta maailman maista kerättiin tietoa ja 150 eri riskitekijää tutkittiin, että miten ne aiheuttaa tautitaakkaa maailmassa. Tautitaakalla tarkoitetaan menetettyjä elinvuosia tai sitten huonontunutta elämänlaatua sieltä ja toimintakykyä siellä elämän loppupuolella. Tämä tutkimus uusittiin tuossa 2 vuotta sitten ja sinänsä oleellinen järjestys on pysynyt samana. Eli jos katsotte näitä kaikkia riskitekijöitä, niin ykkösenä tulee kohonnut verenpaine, jonka lähinnä sen yleisyyden vuoksi sen arvioidaan aiheuttavan noin 7-8% koko maailman laajuisesta tautitaakasta. Kolesterolikin tulee siinä top 10 joukossa, joten varsinkin maailmanlaajuisesti nämä on erittäin oleellisia asioita vielä, vaikka kehitystä on tapahtunut myös Suomessa. Että kohta näytän, että suomalaistenkaan tasot eivät hirveän hyvät ole verrattuna muuhun maailmaan. Aluksi näistä Finterveys-verenpainetuloksista, eli perusterminologiaa aluksi. Verenpaine tosiaan tässä Finterveys-tutkimuksessa nyt mitattiin tällä perinteisellä elohopeamittarilla kahteen kertaan, ja lähinnä tämä on ainoa tapa säilyttää tällainen vuosikymmenen jatkunut trendi, joka Suomessa on, että tehdä se elohopeamittarilla niin kuin se on tehty viimeiset vuosikymmenet. Sitten mitä tarkoitetaan kohonneella verenpaineella tai verenpainetaudilla vaihtoehtoisesti? Se tarkoittaa, että systolinen verenpaine eli tämä yläpaine on yli 140 tai diastolinen verenpaine eli tämä alapaine on yli 90 elohopeamillimetriä tai sitten käytössä on verenpainelääkitys. Useimmilla ihmisillä hoidon tavoitteena on alentaa sitten verenpaine alle tämän raja-arvon 140-90. Ja nämäkin rajat on tulleet vuosikymmenen aikana alas, että 70-luvullahan se oli vielä, yläpaine oli suurin piirtein 100 plus ikä. Nyt Yhdysvaltain on laskenut se jo 130-80 tasolle, eli nämä elää koko ajan ja joka tapauksessa nämä on täysin mielivaltaisia nämä rajat, että verenpainetaudin se aiheuttama riski lähtee nousemaan suurin piirtein siltä tasolta, että ihminen pysyy tajuissa, että kaikki sen yläpuolella on käytännössä tarpeetonta riskiä. Sitten näihin Finterveys-tuloksiin, kuinka suuri osa suomalaista on mitannut verenpaineensa viimeisen 12 kuukauden aikana. Sinänsä mä sanoisin, että tämä on kohtalaisen hyvä tulos jopa, kun katsotaan miehiä ja naisia. Nähdään, että koko väestöstä lähes 3/4, ainakin 2/3 on viimeisen 12 kuukauden aikana mitannut verenpaineensa. Varsinkin kun hoitosuositukset, että jos on hyvässä tasapainossa, niin sitä ei edes tarvitse joka vuosi mitata. Nuoremmissa ikäryhmissä ehkä tämän näkeekin, että vain puolet on mitannut 12 kuukauden aikana, mutta voi olla, että sinänsä heille ei ole perusteltua tarvettakaan. Sitten toisaalta vanhemmissa ikäluokissa käytännössä voi sanoa melkein jokaisen verenpaine on mitattu viimeisen vuoden aikana. Eli kohtalaisen hyvin suomalaiset seuraa verenpainettaan. Sitten katsotaan näitä verenpainetasoja väestössä. Tässä on nyt tämä yläpaine ja alapaine miehillä sinisellä ja naisilla oranssilla eri ikäryhmissä. Nähdään, että iän myötä verenpaine useimmilla ihmisillä kyllä nousee. Naiset aluksi lähtee matalammalta tasolta ja sitten vaihdevuosien jälkeen ohittavat miehet. Sinänsä tällainen kehitys ei välttämättä kannattaa pitää sitä vääjäämättömänä tai luonnollisena, koska monella tällaisilla alkuperäiskansoilla tai
kansoille, jotka asuu hyvin alkeellisissa olosuhteissa, sademetsissä, syöden kalaa ja hedelmiä suurin piirtein, niin näin tällaisissa väestöissä sinänsä tätä ikään liittyvää nousua ei näy. Että tämä vaikuttaisi siltä, että se on kuitenkin ensisijaisesti tällainen länsimaiseen elämäntapaan liittyvä asia. Mutta tosiaan koko väestön keskiarvo huitelee siellä 135-80 tasolla. Ja jos mä sanoin, että kohonneen verenpaineen määritelmä on 140-90, niin väestötasolla ollaan jo hyvin lähellä sitä kohonneen rajaa jo keskiarvonkin osalta. Ja sitten kun tämä käännetään, mikä on sitten verenpainetaudin yleisyys, miten tämä raat elohopeamillimetrit muuttuu yleisyydeksi, niin nähdään, että kohonnut verenpainetauti on suomalaisessa väestössä hyvin yleinen. Käytännössä joka toisella suomalaisella voi sanoa olevan kohonnut verenpaine, jopa neljäsosalla 30-vuotiaista miehistä. Ja sitten just tämä vahva ikäsidonnaisuus näkyy tässä, kun mennään yli 70 vuoden, niin 3/4 voidaan luokitella jo, että heillä on kohonnut verenpaine. Eli melkoisen korkeita prosentteja, varsinkin nyt, niin kuin sanoin, Yhdysvalloissa on jo laskettu entisestään. Että sitä voi sitten miettiä, että onko sitten hyötyä luokitella kaikki sairaaksi. Mutta sinänsä tämä kehitys ei kannata pitää sitä vääjäämättömänä sinänsä, että niin kuin sanoin, että se on mahdollista estää tuo ikään liittyvä yleistyminen, mutta se on kyllä huomattavan vaikea, myönnettäköön. Ja tosiaan, miten nämä prosentit näkyy maailmanlaajuisesti sitten, mä oon tätä jo pitkään itsekin ihmetellyt, että Suomi on tällainen tumma väripilkku huonoudessa, että verenpainetaudin yleisyys on siellä tosiaan 50% luokkaa, joka on niin kuin yleisempi kuin muussa Länsi-Euroopassa ja sanotaan Pohjois-Amerikassa, jossa sanotaan samanlaisessa yhteiskunnassa eletään. Mä oon itsekin hieman ihmetellyt sitä, että pari vuotta juuri Yhdysvalloissa asuneena ihmettelin, että minkä takia verenpaineet siellä on matalampia, koska ei sitä ainakaan sille elintavoissa hirveästi huomaa. Itsellekin varmaan 5 kiloa tuli lisää siellä. Ehkä tutkimisen arvoinen asia. Ja tosiaan tästä on puhuttu, miten tämä koulutustaso tai sosiaaliluokka vaikuttaa tautiriskiin. Verenpainetaudissa nähdään samanlainen ilmiö. Kohonnut verenpaine on huomattavasti yleisempää perusasteella kuin korkea-asteella. Että lähes noin 10% sekä miehissä että naisissa. Ja sitten kun puhuttiin, että kuinka monta prosenttia näistä ihmistä, jotka käyttää lääkkeitä, saavuttaa sen tavoitteen 140-90. Toki näitä nuoria ihmisiä, jotka käyttää verenpainelääkkeitä, on hyvin paljon vähemmän kuin näitä vanhempia ikäluokkia absoluuttisissa lukumäärissä. Niin huomiota kiinnittää, että näistä ihmisistä, jotka todennäköisesti hyötyisi eniten siitä verenpaineen laskusta, koska se on tällainen elinikäinen tautitaakka siitä verenpainetaudista, joka tulee, niin se on se oleellisin. Niin näistä nuorista ikäluokista vain 10-30% saavuttaa sen hoitotavoitteen, kun sitten vanhemmissa ikäryhmissä kuinka monta prosenttia verenpainetautista käyttää lääkitystä. Eli näissä nuoremmissa ikäryhmissä on alidiagnosointia huomattavasti. Eli nämä ihmiset, jotka todennäköisesti hyötyisi eniten lääkityksestä, niin he on nämä nuoret ihmiset, joilla sitä verenpainetta pystytään laskemaan läpi elämän, niin heillä hoitoisuus on kovin heikkoa. Että hyvin pieni murto-osa vaan ihmistä, joilla on kohonnut verenpaine, on lääkehoidon alla. Toki ensisijaisena hoitona aina tulee tarjota elämäntapamuutoksia. Ja sitten meni jo asioiden edelleen, että kuinka monta prosenttia saavuttaa hoitotavoitteen. Eli käytännössä tämä on aika tasaista läpi eri ikävuosien lopputuloksena se, että hieman alle puolet vain saavuttaa hoitotavoitteen. Eli vaikka se lääkitys on käytössä ja lääkkeitä on, niin siitä huolimatta vain 40% ihmisistä päästään siihen hoitotavoitteeseen. Toki
etenkin vanhemmissa ikäryhmissä se on, voi olla kovin vaikeaa, kun suonet on hyvin kalkkiutuneet ja edes 3-4 lääkkeellä ei päästä tavoitteeseen usein. Mutta sanotaan, että nuorilla varsinkaan, että ei pitäisi olla mitään syytä, miksei päästä hoitotavoitteeseen. Sitten niitä, että onko suotuisa kehitys jatkunut. Me rajattiin nyt, jotta saadaan paras mahdollinen vertailtavuus, siis tällainen pidempi aikasarja. Tässä on nyt nämä verenpainetrendit, jotka on rajattu vain näihin FinRisk-tutkimusalueisiin, jotka näkyy tässä, eli Helsinki, Kuopio, Pohjois-Karjala, Turku, Oulu. Tässä näkyy tämä historiallinen suotuisa trendi, josta mä puhuin. Ja viimeisen 5 vuoden aikana näyttäisi siltä, että sekä miehillä että naisilla ainakaan yhdessäkään tällaisessa seuranta-alueella verenpaine ei ole noussut. Että joko se on pysynyt samana tai sitten laskenut muutama elohopean millimetrin keskiarvo. Muutama elohopean millimetri ei sinänsä kuulosta paljolta eikä se yksittäisen ihmisen kannalta niin olekaan, mutta sinänsä väestötasolla valtimotaudin riskiin ja sen aiheuttaman taakkaan, niin se on sinänsä yhdelläkin elohopean millimetrillä saadaan, on huomattava merkitys kyllä väestötasolla. Mutta varsinkin jos katsoo tätä pidemmän aikavälin trendiä, niin siinä on 15 vuodessa lonkka arviolta noin 10 elohopean millimetriä laskenut verenpainetaso. Sitten vähän, että mikä hyvin lyhyesti verenpainetaso, tautille altistavia tekijöitä äärimmäisen paljon, että ylipainoja, ravintoja, liikuntaja ja niin edespäin. Että lähinnä katsottiin vain tästä suolaa nyt näistä viimeisimmästä 3 FinRiski- tai FinTerveys-tutkimuksesta, että voidaan ajatella, että ainakaan nyt suolassa ei ole tapahtunut hirveitä muutoksia miehillä tai naisilla tämän viimeisen 10 vuoden aikana. Toki se verenpaineen kehittyminen ja se on elinikäinen juttu, että periaatteessa sun 50 vuoden suolansaanti ja elintavat vaikuttaa siihen, ja se peilautuu myöhemmin, että sinänsä tästä ei voi vetää niin kuin suoria johtopäätöksiä, mikä on ollut suolan vaikutus. Se voidaan todeta, että hyvin kaukana ollaan näistä ravintosuosituksista, joka on täällä 5-6 gramman kohdalla. Miten paljon ihmisten pitäisi suolaa syödä, että miehet, ei nyt ihan, mutta melkein tuplaten jo sitä syö, että ainakaan suolan puutetta ei suomalaisessa väestössä ole, sanotaan se. Sitten kolesteroliin. Toinen hyvin perinteinen riskitekijä, eli FinTerveys 2017 kolesteri määritettiin verinäytteistä seerumista 4 tunnin paaston jälkeen, joka on todettu, että se on melko lailla yhtä riittävä kuin yön yli paasto, tai käytännössä on, tuottaa samat tulokset. Jälleen rajoja, jotka on muuttuneet vuosia varrella, tällä hetkellä suositusten mukaan, josta kohta puhutaan enemmän, kohonnut kokonaiskolesteroli on, kun puhutaan, että kokonaiskolesterolipitoisuus on 5 millimoolia per litra, ja sitten kohonnut LDL-kolesteroli, eli tämä huono kolesteroli, määritelmä on, kun LDL-kolesterolipitoisuus on yli 3, että näihin 2 on keskittynyt tässä esityksessä, että varsinkin LDL-kolesterolista nyt enemmän on lähiaikoina puhuttu, varsinkin koska se on niin vahvasti kausaalisessa yhteydessä tulevaan valtimotautiin, päinvastoin kuin hyvä kolesteroli, joka kyllä ennustaa tapahtumia, mutta sitä laskea tai sitä nostamalla ei pystytä vaikuttamaan, näyttää siltä, että ei pystytä vaikuttamaan ihmisen valtimotaudin riskiin. Eli, ja sitten tästä mittauttamisesta, prosentit ei ole ihan yhtä hyviä kuin verenpaineen suhteen, todennäköisesti kun se vaatii tietenkin laboratoriossa käynnin, eikä sitä voi oikein kotona tehdä, niin kuin useimmat tekee nykyään. Koko väestössä tulokset on hyvin samanlaiset miehillä ja naisilla, 40% on mittauttanut kolesterolissa viimeisen 12 kuukauden aikana. Ja jälleen nämä nuoret, jotka tietyllä tavalla vois hyötyä siitä mittauttamista jopa eniten, koska he sitä asiaa ehdittäisi hoitaa 50 vuottakin elinaikana, niin heillä varsinkin on puutetta, että nämä mittauttamisprosentit on vain 2-30%. Kohonneen LDL-kolesterolin yleisyys, miehet vihreällä ja naiset sinisellä,
nähdään hieman samantyyppinen käytä kuin verenpaineessa, eli miehet aloittaa korkeammalla tasolla, mutta sitten vaihdevuosi iässä naiset ajaa ohi. Ja lopputuloksena on se, että kohonnut LDL-kolesterolin yleisyys on noin 50% koko väestössä, että tasapainottuu sitten nuoret miehet ja iäkkäämmät naiset. Päinvastoin kuin verenpaineessa ja muistaakseni diabeteksessa ei ole sinänsä tasa-arvo toteutu, että kaikilla menee yhtä huonosti. Eli perusasteen, keskiasteen ja korkea-asteen omaavilla ihmisillä kohonnut LDL-kolesterolin yleisyys on suurin piirtein sama, että ei ole mitään selkeitä eroja näissä koulutusasteen mukaan. Ja miten Suomi ei sinänsä kolesteroliarvoiltaan, tässä on hieman vanhaa dataa 10 vuoden takaa, mutta Suomi ei kolesteroliarvoilla niin erotu joukosta samalla tavalla kuin verenpaineen osalta. Yleisyys on siellä 50% luokkaa, kun Länsi-Euroopassa se on jopa korkeammalla tasolla tämä kohonneen kolesteroliarvojen yleisyys. Tässä nähdään tämä, mitä on tapahtunut, kun statiinit on ollut käytössä nyt 20-25 vuotta, niin kolesterolilääkkeiden käyttö on varsin yleistä, varsinkin vanhemmissa ikäryhmissä, että käytön yleisyys on lähes 40%, mutta jälleen korostan sitä, että sinänsä kohonnut kolesteroli oli varsin yleistä myös näissä ikäryhmissä, mutta lääkehoito on hyvin vähäistä. Toki jälleen elintapahoidot on tässäkin asiassa ensilinjan hoito. Ja kuinka monta prosenttia saavuttaa hoitotavoitteen niistä ihmisistä, jotka saa, joilla on kolesterolilääkitys päällä. Tulokset on paljon parempia kuin verenpaineessa, lähinnä johtuen siitä, että se on, sanoisin, että helposti hoidettava tauti. Eli useimmin sillä yhdellä statiinilla päästään, ja nykyään muitakin hoitoja, niin päästään hoitotavoitteeseen varsin hyvin, että 80% saavuttaa hoitotavoitteen, mitä pitäisi varsin hyvänä. Mutta jälleen ehkä nuorissa ikäryhmissä hieman huonommin yllättäenkin, mutta sinänsä pitäisi varsin hyvänä tuloksena. Ja vielä sitten, miten tämä kokonaiskolesteroli on muuttunut viimeisen 6 vuoden aikana. Eli sanotaan varsinkin miehillä nähdään, että lievää laskua on tapahtunut kohonneen kokonaiskolesterolin yleisyydessä naisilla hieman vähemmän, että miehillä kokonaiskolesteroli tippui 5,3-5,1 ja naisilla, no desimaali pysyi samana, mutta pientä laskua siinä oli, mutta ei varmaan tilastollisesti merkitsevää, mutta sinänsä suotuisa kehitystä. Näytän hyvin nopeasti tässä vielä, että varsinkin naisilla ja vähemmän miehillä nähdään, että tyynnyttyneet eli kovat rasvat, niiden käyttö suhteessa koko energian saantiin ei ole lisääntynyt, mutta ja kun taas sitten näiden pehmeiden rasvan, tyynnyttyneiden rasvojen käyttö hieman on lisääntynyt, joka voi tätä suotuisaa kolesterolikehitystä selittää pieneltä osalta ainakin. Sitten vielä loppuun johtopäätökset verenpaineesta. Lähes 60% miehistä ja 50% naisista on kohonnut verenpainot. Eli tämä tarkoittaa noin 1,5 miljoonaa yli 30-vuotiaista suomalaista, että kansanterveydellisesti ja sanotaan ihan terveyspalveluiden tarjoamisen kannalta se on melkoinen haaste. Ja niistä, joilla on kohonnut verenpaine lääkitystä käyttää vain 1/2, ja niistä, jotka on lääkitystä hyvässä hoitotasapainossa on vain noin 40%. Eli tässä on näin tämä niin sanottu puolikkaiden sääntö, eli puolilla on tauti. Puolet käyttää lääkitystä, puolet on hyvässä hoitotasapainossa. Verenpainetasojen lasku on ollut maltillista, verenpaine ei ole sinänsä kääntynyt nousuun, ja matalammin koulutetuilla on enemmän verenpainetautia. Viimeinen slaidi puheenjohtajalle tiedotus. Ja tosiaan kolesteroli vielä, että 60%
väestöstä on kohonnut veren kolesterolipitoisuus ilman merkittäviä koulutuseroja koulutusluokkien välillä. Ja viimeisen 6 vuoden aikana vaikuttaisi, että on ollut suotuisaa kehitystä tässä kokonaisen LDL-kolesteroliarvoissa, etenkin miehillä. Ja tätä veren kolesterolimittauksia ja elintapaa sekä lääkehoitoa ja parempaa kontrollia tarvitaan todennäköisesti lisää näissä nuoremmissa ikäryhmissä, jotka todennäköisesti eniten hyötyisivät siitä lääkityksestä. Kiitos.